No niin, turhaakin turhampi Photoshop tutorial. Semmonen tekstijuttu. Näette kohta, en tiedä nimeä. Laitan sen varmaan kyllä tuohon videon nimeksi. Niin. Nämä kaikki on toisaalta englanninkieliseltä videolta, että en oo ite opetellut tätä silleen. Voin linkata senkin videon, se on aika hyvä. No niin, eli ykkösväriksi tästä musta. Sitten otatte tämä Find Bucket-tuuli tuo mustaksi. Sitten kirjoitetaan tähän teksti. Ja nyt tää sininen on ihan hyvä. Mikä tuolla näkyy ehkä. Hakka Frozen. Tästä saa ihan hieno. Sitten te saatte kirjoittaa minkä haluatte. Tietenkin. Sitten tuohon johonkin ei sillä ole vielä väliä oikeastaan. Sitten oikea klik tuolta. Tämä tekstijutun kohdalta, ei backgroundin kohdalta. Blending options. Eli täällä saa kaikenlaisia näitä varjoja säädettyä ja mitä kaikkea. Mutta nyt me valitaan Gradient Overlay. Näette, siitä tuli tuolla. Täällä lukee Gradient. Sitten tästä, missä on näitä värejä, painatte siitä. No niin, nyt te näette tässä, missä tää hiiri ehkä näkyy. Niin, ja mun piti sanoa tätä kursoria jotenkin perseelleen. Siis näkyy tässä hyperkamissa. En tiedä. Niin sieltä itse yleensä teen niitä vasemmasta alareunastaan painatte. Sitten täällä on stopsit. Color siitä. Sitten tähän procent, tästä tuli sellainen sininen, niin kuin suomeksi tuo jäätävä. Niin tuolta tuommoinen sininen. Ihan hieno mun mielestä. Tästä, tämä nyt ei liity tähän, mutta reverse. Sitä saa niinku vaihettua noita noin. Opacity 100, muuten siitä tulee tuolla. Ei sillä ole väliä, onko se vaikka noin, mutta 100 on ihan hyvä. Sitten scale. Näin ei ehkä kannata tehdä, että jos tekee jonkunlaisen Suomen lippuhomman tai yleensäkin jotain lippua tai sellaisia, niin voi olla 0, eikö siis 10. Eikä ehkä täysilläkään kannata olla, se ei ole silloinkaan hienoa. Mutta se on hyvä helppo muistaa, niin 100 on ihan hyvä tässä. 100 on hyvä. Se tästä Gradient Overlaysta. Sitten Stroke. Stroke, joo. Tää niinku, mä näytän tämänkin eka. Eli tuommoisen se vaikuttaa. Ja koska nyt on kyseessä tämmönen sininen ja jäätävä, niin aika vaalea saa olla tää väri. Tuolta color, se väri ja ok. Sitten tässä size ei, kun mä nyt teen sen tyyppiset, sitä ei tarvitse olla kuin ihan vähän niin 2. Sitten opacity, se voi olla vaikka tuo 57. Silläkään ei ole sinänsä väliä. Sitten Outer Glow. Se tekee siihen ympärille sellaisen systeemin. Täältä, tää missä on yksi tämmönen laatikko. Ei tätä toista, missä on pitempi tuolla. Tai no siis saatte sitäkin käyttää tätä. Mä tykkään tästä. Täältä otetaan joku suunnilleen sama mitä nuo muutkin. Sitten size. Täältä elements. Tästä tänne säädetään pääasiassa. Näin. Sais vaikka senkin saatte päättää itse, mutta aika spreadia vähän. Ihan 8 tai jotain. Sitten vaikka 111. Se voi olla ihan ok. Se on tuon näköinen. Sitten täältä Bevel and Epoch Contour. Täältä rangesta saatte säädettyä. Näette varmaan mitä siitä säädetään. Tuo on ihan hieno. Tulee vähän tuollaista 3D. Kolmas. Joo, antakaa olla. Ihan sama. Tulee tuollaista vähän. Sitten ok. Nyt on tää homma hoidettu tältä puolelta.
Tuota olisi tosi voinut jättää vähän vähemmäksi tätä konttuuria, mutta se nyt on siinä. Sitten nämä layerit pitää saada yhdistettyä, eli background ja tämä teksti. Nyt menette tähän Frozenin kohdalle. Eli tässä tapauksessa, no joo, tekstin kohdalla. Sitten Control ja E. Se yhdistää backgroundiksi. Niin, Control ja E. Eli nyt me ei periaatteessa päästä muuttamaan sitä tekstiä enää. Joo, ei päästä muuttamaan tekstiä, jos mä oikein tiedän. Eli ei vahingossakaan sotketa sitä. Sitten, tää on aika vaikea tässä. Mä en tiedä onko tää pakollista, mutta teen nyt kuitenkin tää. Niin, uusi layeri pitää tehdä. Yleensäkin uuden layerin teko tapahtuu niin, että control, sitten en tiedä sen nimeä. Controlin yläpuolella oleva nappi. Sitten N. Eli controlin yläpuolella oleva nappi ja N. Siihen tulee tosiaan olla vaikka layer 1 nyt. Ok. Joo. Anteeksi. Pyöriiköhän tää vielä? No joo, pyörii se. Niin, mun piti käydä tuolla, en mä muista mistä mä puhuin. Varmaan näihin layereihin jäi, niin joo. Tehtiin uusi layer. Tälle aletaan piirtelemään niitä ihmeviivoja. Kerkeenkö mä näyttää, että no joo, tää tätä prossettua tuo 5 ja hardness 100 ja täältä tämä. Koittakaa pysyä perässä. Flow voi olla, mä en tiedä mitä se on, mutta joo, auto 50. Sitten tämä pen tool. Niin, eli tää on aika vaikea, mutta ei tässä ole sinänsä mitään oikeaa juttua, miten tää tehdään. No niin, aloitetaan vaikka noin. Eli tavallaan niinku, nyt en paina mitään nappia, hiiri on täällä näin. Niin, vaikka tänne toiselle puolelle näin. Se nyt lähti tuolta. Tällaisia niinku, näin tämmösiä ihan sama. Tai juotte varmaan näitä pyöreitä viivoja. Ja sitten nämä suorat viivat ei näy siinä lopussa, eli älkää murehtiko siitä, eli tehkää vaan ihan reilusti näitä. Se tulee todella hieno, jos jaksaa keskittyä näihin. No niin, eli joo. Legenda, unohin puhua. No joo. Mitenhän mä tätä nyt saa? Olisi ihan kiva saada siirrettyä tätä. Sori tää sekoaminen tässä, mutta no joo, se on nyt tuossa. Niin, tässä nyt, tää meni vähän perseelle, tuossa oli joku ongelma. Kuitenkin vaan viivoja heittelette sinne. Sitten menette johonkin tällaiseen pisteeseen oikealla, hiiren oikealle klikkaat. Mikä tässä nyt on? Niin, jos pitää olla takaisin täällä pentuulissa. Niin, oikealla klikkaatte, stroke path. Stroke path tulee tämmönen, tähän pitäisi tulla. Sitten täällä tuolla. Ja täällä on kaikkea. Mutta brush pitää olla. Sitten tässä pitää olla tämmönen merkki simulator pressure. Niin, joo, mun piti sanoa, että sori näistä hiiren äänistä, mä noihin laittaa sen pois, enkä enää jaksa tehdä uutta, koska olen tämmönen laiska. Mutta koittakaa kestää nää. Niin, luon tuossa noin ok. Tää ei vieläkään näytä oikein hienolta, niin kuin huomaatte, ei sen piäkkään vielä. Kyllä sitä tulee vielä hieno. Tänne alhaalle ei olisi ehkä näin paljonkaan. No ylhäällä saa olla niin paljon, kun periaatteessa nuokin pyyhkiytyy ehkä pois sieltä tavallaan. No niin. Sitten. Nyt otatte tämä kumijutun täältä Easer Tool, jos se on sen nimi. Sitten kannattaa ottaa tää navigator.
tähän ja aika lähellä. No niin, eli nyt meillä on tämä tässä. Ja täällä lauyeri pitää olla vielä tässä, ei ole saanut yhdistää tuonne toista kertaa. No niin, tää kumijuttu. Sitten tällä näin pikkuhiljaa alatte. Tai siis tääkään ei ole pakollinen. Itse mä tykkään, ettei ne mene tuosta päältä. Kun tekee näin, niin se näyttää, että ne menisi tuolta takaa. Ihan hieno tulee. Tai siis joo, tulee hieno. Eli tässä menee näitä viivoja, niin siitä näin. Ei kannata tuolta ulkopuolella. Se ei ota kyllä niin paljon ulkopuolelta, mutta kuitenkin ottaa vähän. Tuo jää tuo viiva, mutta sekin lähtee pois. Älkää siitä huolehtiko kanssa. Katsotaan aika tarkasti. Tässä voi kestää vähän. Skipatkaa vaikka jos haluatte. Niinkin voi toki tehdä, jos tekisi vähemmän viivoja tähän. Ihan vähän vaan viivoja. Niinkin voisi tehdä, että niin, joka toisen laittaa menemään päältä, joka toisen alta, niin se näyttää niin kuin se pyörisi siinä. Se vaatii vähän taitoa laittaa ne viivat oikealla lailla. Sitä taitoa mulla ei ole. No niin, alkaa tää olla lopussa. Nyt tää ei vähän näyttää hienommalta. Kun ei näy niin paljon niitä viivoja. Ei ole videota pitkään aikaan tullut, eikä tääkään video varmaan kiinnosta, kun paria niistä, jotka on kattonut ikinä mun videota, koska ei varmaankaan. No joo, unohtakaa. Tein kuitenkin tämmösen. Viime aikoina aika paljon leikkinyt tällä Photoshopilla. En ole vielä oppinutkaan, mutta kaikki tällaiset pienet kielet kannattaa ottaa pois. Ajattelin tehdä tämän videon muutenkin, kun en ainakaan törmännyt suomenkielisiä tutoriaaleihin oikein mistään. Varsinkaan Vegasista tai Photoshopista. Niin jos joku suomalainen edes tällä tekee mitään, niin joo, antaa olla senkin. Niin, nyt siinä on niinku. Täytyy kyllä myöntää, että meni vähän perseelleen nuo viivat. No joo, mutta sitten aletaan tekemään sitä niinku heijastusta. Elikkä pitiköhän nuo yhdistää? Kyllä ne taisi ehkä pitää. Jos tämä menee pieleen, niin ei voi mitään. No niin, Ctrl E. Sitten täältä tämä, mikä tän nimi on? Rectangular Marquee Tool. MS, se vissiin menee päälle. Joo, M. Sitten tää pitäisi rajata se alue, mistä me halutaan se heijastus tehdä. Kannattaa ottaa jostain tästä aika reunasta ja mahdollisimman ylhäältä, mistä nuo ylimmät viivat menee. No niin, tuo ihan hyvä. Tuonne, että tuo näkyy kokonaan. Ja ihan vähän tuo alle tuon teksti. Sitten voitte päästä irti tähän johonkin keskelle oikea klikki. Layer via copy. Elikkä nyt sinne tuli niinku uusi tuommoinen layer, jossa on tuo alue, mikä me äsken kopioitiin. Sitten menette tänne move tooliin, V-stä pääsee nopeammin. Tuo layer 1 copy tuli tähän nyt. Sitten täältä ylhäältä kiinni. Huomaatte mitä tapahtuu. Sitten tulee tuollainen. Tää on ehkä mun mielestä vähän pienemmäksi mitä se on oikeasti. Ehkä sitten vaikka tuonne move tooli ja Apple tästä.
Eikä mitään mä nyt paina. Vittu. Hatama. No niin, no joo, ei ongelma. Anteeksi, älkää tehkö tuota virhettä. Sen saa kuitenkin pois edellisen jutun kontrollia X, kun se oli. No niin, eli nyt tuo aika hieno. Aika hieno, tuo näyttää niinku siinä olisi joku jää tai sellainen. Mä en tiedä, pitäisikö mun mennä nyt säätämään tätä enempää, mutta menen kuitenkin. Niin vaihtakaapa väri, jos tää ei oo pakollinen, se on näinkin hieno, mutta niin siitä saa ehkä vähän hienomman, jos se onnistuisi. En usko, että onnistuu. Testataan kuitenkin. Eli sitten mä suosittelen, että älkää tehkö tätä. Tuo väri mustaksi, tuolta sitten Bruce, joku aika iso tällainen 40-50. Ja sitten, niin joo, tää on tärkeää. Täältä pitää ottaa tämmönen soft roundi. Nyt tulee vähän pehmeämpää jälkeen, flow 50, opacity 100. Sitten näin. Nää kannattaa. Ja nyt tää kyllä onnistuu niin kuin mä ajattelinkin. Eli tarkoitus olisi saada vähän tästä pois. Mä en tiedä kannattiko tuota tehdä, mutta kuitenkin tein jo. No niin. Ei tää olisi ehkä kannattanut tehdä, mutta ihan sama. Ei tää nyt ole niin iso urakka tehdä tätä vaikka uudestaankin. Älkää te tehkö sitä. No, miten vaan. Sitten vähän viimeistellään tätä. Zoomataan vaikka noin. Sitten tää Brussella vieläkin. Ja täältä joku ihan 2. Tai 3. 3 vaikka saisi hardness. Se pitää olla 100. Mun tietääkseni. Ei kun niin, joo, se pitää täältä valita. Täällä on tämmöisiä tähtiä, niin suosittelen ottamaan tämä, mikä on 42 koko. Sitten täältä ykkösväriksi vaihdatte. Tähän Frozen ainakin sopii valkoinen. Eli kattokas mitä. Siihen tulee tuollaisia tavallaan niinku. Mitään jälkeen no sitten oiska. Kun näitä vähän useamman kerran tulee noin tarkemmin. No ihan hienoja, näitä saa laittaa mihin haluaa. Koska tää on tällainen tavallaan talvijuttu, niin tää varmaan sopii tähän. Jotenkin. Sitten voidaan vaihtaa siniseksi. Niitäkin vähän. Vaikka enää paljon nää siniset näykään, niin kannattaa silti tehdä näitä. Vähän vierekkäin. No niin, tulee vähän aika lapsellista, mutta sanotaan, että tulee tämmöstä taikaa tähän vähän. Se ehkä, jos vähän vaaleankin on tästä. Tai niin. Tuollaista vähän. Niitäkin vähän sinne. No niin, nyt siinä on tuollaisia. Ja nyt tää sitten ehkä alkaisi olemaan valmis. Sieltä nyt viimeiseksi silaukseksi täältä tämän käytän nimen Custom Shape Tool. Täältä ekaan laitatte tämä ihme
No, niin. Sitten täältä Shapeista, täällä on näitä valmiita kuvioita. Mä otan tämän copyright-merkin. Joo. Sitten tänne yläreunaan vaikka heitetään. Joo, vaikka sen pitää olla valkoinen. No. Eli tässä olisi tämä tutorial. Ja kommentoiko, jos tahotte näitä lisää. En usko, että tahotte. Mutta miten vaan. Morjes.